Profeetta Habakuk. 1. luku. Tämä on se raskaus, jonka profeetta Habakuk on nähnyt. Herra, kuinka kauan minun pitää huutaman ja et sinä tahdo kuulla? Kuinka kauan minun pitää parkuman väkivallan tähden ja et sinä tahdo auttaa? Miksi minulle vaivaa ja työtä osoitat? Miksi minun annat nähdä ryövyyttä ja väkivaltaa minun ympärilleni? Riita ja tora saa vallan. Sen tähden hyljätään laki ja oikeus ei koskaan saa edes käydä. Sillä Jumalaton sortaa vanhurskasta, sen tähden tehdään väärät tuomiot. Katsokaa pakanain seassa, katsokaa ja ihmetelkää ja hämmästykää, sillä minä teen työn teidän aikananne, jota ei teidän pidä uskoman, kuin siitä puhutaan. Sillä katso, minä herätän kaldealaiset, haikian ja nopean kansan, jonka pitää vaeltaman niin leveältä kuin maa on, ja omistaman ne asumiset, jotka ei heidän omansa ole. Joka pitää hirmuinen ja julma oleman, käskemään ja vaatimaan, niin kuin hän tahtoo. Hänen hevosensa ovat nopeammat kuin partit, ja purevaisemmat kuin sudet ehtoolla. Hänen ratsasmiehensä vaeltavat lavialta, ja hänen ratsasmiehensä tulevat kaukaa, ja lentävät niin kuin kotka rientää raadolla. He tulevat kaikki vahingoittamaan, ja kääntävät kasvonsa itään päin, ja kokoavat vankeja niin kuin santaa. Heidän pitää kuninkaita pilkkaaman ja päämiehiä nauraman. Kaikki linnat pitää heidän leikkinänsä oleman, sillä he tekevät vähät vallit ja voittavat ne. Silloin he muuttavat mielensä, ylitse käyvät ja rikkovat, että he kerskaavat voimansa olevan Jumalansa. Etkö sinä, Herra, ole alusta, minun Jumalani, minun pyhäni? Älä anna meidän kuolla, vaan anna heidän olla, o Herra, meille ainoasti rangaistukseksi, ja anna heidän, o meidän turvamme, meitä ainoasti kurittaa. Sinun silmäsi ovat puhtaat, niin et voi pahaa nähdä, ja et tahdo katsoa surkeutta. Miksi katsot siis ylönkatsojia, ja vaikenet, kun Jumalaton nielee sen, joka hänettä hurskaampi on? Ja miksi teet ihmisen niin kuin kalat meressä, niin kuin madot, joilla ei haltijaa ole? He onkivat kaikki ongella ja vetävät nuottansa ja saavat verkoillaansa, josta he iloitsevat ja riemuitsevat. Sen tähden he uhraavat nuotillensa ja suitsuttavat verkoillensa, että heidän osansa niiden kautta lihavaksi tullut on, ja ruokansa herkulliseksi. Sen tähden he vielä alati heittävät nuottansa ulos, eikä lakkaa kansaa tappamasta. Toinen luku. Tässä minä seison minun partiossani, ja astun minun linnaani ja katselen nähdäkseni, mitä minulle sanotaan ja mitä minä sitä vastaan, joka minua nuhtelee. Mutta Herra vastasi minua ja sanoi, kirjoita se näky ja piiritä tauluun, että ohitse käypä sen lukisi. Sillä sen ennustus pitää ajallansa täytettämän ja pitää sittenkin ilmaantuman ja ei vilpistelemän. Jos se viipyy, niin odota häntä. Hän tulee totisesti ja ei viivyttele. Mutta joka sitä vastaan on, ei hänen sielunsa pidä menestymän, sillä vanhurskas on elävä uskostansa. Mutta viina tekee ylpeän miehen petolliseksi, ettei hän taida pysyä sijassansa, joka sielunsa levittää niin kuin helvetti, ja on niin kuin kuolema, joka tyytymätön on. Hän tempaa puoleensa kaikki pakanat, ja kokoo tykönsä kaikki kansat. Mitä maks nämä kaikki pitää,
hänestä sananlaskun tekemän ja puheen ja tapauksen ja sanoman, voi sitä, joka kokoo tavaransa muiden hyvyydestä. Kuinka kauan se kestää ja säilyttää paljon lokaa päällensä. Kuinka äkisti ne pitää tuleman, jotka sinua purevat, ja ne heräävät, jotka sinun syöksevät pois, ja sinun täytyy tulla heille saaliiksi. Että sinä olet monet pakanat ryövännyt, niin pitää kaikki jääneet kansoista taas sinua ryöväämään. Ihmisten veren tähden ja maan ja kaupungin ja kaikkein sen asuvaisten tähden, jotka ryöstetyt ovat. Voi sitä, joka ahne on oman huoneensa pahuudeksi, että hän panisi pesänsä korkeuteen ja pelastaisi itsensä onnettomuudesta. Mutta sinun neuvos pitää sinun huoneesi häpiäksi joutuman, sillä sinä olet ylen paljon kansoja lyönyt ja ylpeästi syntiä tehnyt. Sillä kivetkin seinässä pitää huutaman ja malat harjalta pitää heitä vastaavan. Voi sitä, joka kaupungin verellä rakentaa ja valmistaa kaupunkia vääryydellä. Katso, eikö nämä herralta se epäuutista tapahdu. Mitä kansat ovat sinulle tehneet, se poljetaan tulessa ja jonka tähden ihmiset ovat väsytetyt. Se täytyy hukuttaa. Sillä maan pitää oleman täynnä Herran kunnian tuntoa, niin kuin vedet, jotka meren piirittävät. Voi sinua, joka lähimmäiset panet sisälle, sekoitat siihen julmuutes ja juovutat häntä, ettäs hänen häpiänsä näkisi. Sinua pitää häpiällä ravittaman kunnian edestä. Niin juo sinä myös nyt, ettäs häpys paljastaisit. Sillä Herra, oikean käden malja, pitää sinun tykös poikkeaman, ja sinun täytyy häpiällisesti oksentaa sinun kunniaas vastaan. Sillä se väkivalta, joka Libanonissa tehty on, pitää lankeaman sinun päällesi. Haaskatut eläimet pitää sinun peljättämän, ihmisten veren tähden ja maan ja kaupungin ja kaikkeen sen asuvaisten tähden, jotka ryöstetyt ovat. Mitä siis kuva auttaa, taitaa, jonka puuseppä tehnyt on, eli valettu kuva ja valheen saarnaaja? Miksi se, joka niitä tekee, luottaa siihen, että hän mykkiä epäjumalia tehdä taitaa? Voi sitä, joka sanoo kansoille, heräjä, ja mykälle kivelle nouse. Senkö pitäisi opettaman? Katso, se on kullalla ja hopealla silattu, ja ei ole siinä ensinkään henkeä. Mutta Herra on pyhässä temppelissänsä. Vaietkoon kaikki maailma hänen kasvonsa edessä. 3. luku. Tämä on profeetta Habakukin rukous viattomain edestä. Herra, minä kuulin sinun sanomas ja hämmästyin. Herra, virvoita sinun käsialas vuosikautes keskellä, ja tee se tiettäväksi vuosikauten keskellä. Vihassa muista laupeutta. Jumala tuli etelästä ja pyhä Paranin vuorelta, Sela. Hänen kunniansa peitti taivaat ja hänen kiitoksensa täytti maan. Hänen paisteensa oli niin kuin valkeus, säteet kävivät hänen käsistänsä. Siellä oli hänen väkevyytensä salattu. Hänen edellänsä kävi rutto ja vitsaus hänen jalkansa edessä. Hän seisoi ja mittasi maan, hän katseli ja hajoitti pakanat, niin että iankaikkiset vuoret musertuivat ja iäiset kukkulat notkistuivat, kuin hän maailmassa vaelsi. Minä näin Etiopian majat surkiana ja midianilaisten teltat vapisevana. Etkös Herra ollut vihainen virrassa, ja sinun hirmuisuutes vesissä, ja närkästykses meressä? Kuin ajoit hevosillas
ja sinun rattaas saivat voiton. Sinä veit sinun joutses edes, niin kuin sinä olet sukukunnille vannonut ja sanonut, Sela, ja jaoit virrat maassa. Vuoret näkivät sinun ja vapisivat, virta meni pois, syvyys antoi itsensä äänen ja nosti sivunsa korkeuteen. Aurinko ja kuu seisoivat sijallansa, sinun nuoles menivät kirkkaudella ja sinun sauvas pitkäisen leimauksella. Sinä tallasit maan vihassas ja survoit rikki pakanat hirmuisuudessas. Sinä läksit kansaas auttamaan voideltus kanssa. Sinä särjit jumalattomain huoneen ja paljastit perustukset kaulaan asti. Sela. Jospa sinä vielä kiroisit pään valtikkaa, kylinensä, jotka tulevat niin kuin tuulispää minua hajoittamaan ja iloitsevat niin kuin he olisivat köyhän syöneet salaisesti. Sinä ajoit hevosillas meressä, suurten vetten loassa. Että minä sen kuulen, niin minun sydämeni murehtii, minun huuleni värisevät huudosta. Märkä on mennyt minun luihini, minä olen murheellinen minussani. Jospa minä saisin levätä vaivani alla, kuin me menemme sen kansan tykö, joka sotii meitä vastaan. Sillä ei viikunapuun pidä vihoittaman eikä viinapuussa pidä hedelmää oleman. Öljypuiden työ vilpistelee ja ei pellot anna elatusta. Ja lampaat pitää pihatoissa karkotettaman, eikä karjaa pidä navetassa oleman. Mutta minä iloitsen Herrassa ja riemuitsen Jumalassa minun lunastajassani. Herra, Herra on minun voimani, joka asettaa minun jalkani niin kuin peuran jalat ja vie minun korkealle, niin että minä soitan kanteleitani. Habakukin kirjan loppu.